Terve. Mennäänpäs välillä valmiskäyttölinjalla. Sattui silmiin vaan kaupassa tämmönen Koskikylän silipataattisosekeitto. Tän näköinen paketti. Ja ajattelin sitten maistaa tota, että minkä tää ei ole mikään tulinen eikä mikään. Että ei tää ole semmonen juttu, että tässä on vaan niinku sili varmaan makuna. Ja kotimaista. Ja tässä on 300 grammaa tätä keittoa. Ja katsotaan vähän, mitä siellä on tota sitten aineosia. Silillä maustettu pataattikeitto. Vesipataatti 16,7% alkuperä EU. Peruna, porkkana, laktoositon, kerma, sipuli, maissitärkkelys, kasvisvalmiste, mausteet, suola, maitoekstriini, soijakastike, jauhe, soijapapu, suola, etikka, rypäläsokeri, aromit ja niin poispäin. Sitten ilmeisesti niin tämä on valmistettu Suomessa, Espoossa. 750 wattin mikrossa sitten 2-3 minuuttia, kun puhkoo kanteen reikiä. Ja ravintoarvot on sitten energiaa. 72 kilokaloria 100 grammassa, rasvaa 3,9 grammaa, hiilareet 7,9 grammaa, proteiinia 0,8 grammaa, suolaa 0,75 grammaa ja 300 grammaa paino, niin ei tässä kyllä niin kuin hirveästi tätä proteiinia ole, että sen puoleen, mutta ihan vaan tota, jaa, tässä otetaan ilmeisesti tämä kai pois, koska tämähän on metallia, joo. Tämä menisi ihan kyllä tuollaisena kylmäkeittonakin. Hyvä, mutta laitetaan sitä mikroonissa vähäksi aikaa. Jaha. Sekoitetaanpa vähän tätä nyt. Vähän kuumaa vielä, mutta tämä on ihan hyvä. Sillä, että mä vähän odotinkin kyllä tästä, että tämä varmaan maistuu mulle. On siis, ja tämä on semmoista pikkasen kumminkin niin kuin vähän kermasta, ja tämä on sose. Siis, varmaan ostan toistakin, tämä on helppoa ja hyvää. Tuolta Koskikylältä on varmaan muitakin tuotteita, täytyy oikein tutustua niin paremmin. Mä en yleensä kauheasti näitä valmisruokia osta, mutta niin kun tuossa sitten ajattelin, että voisin näitäkin maistella ja ei ollut mikään pettymys tää. Kyllä tuossa vähän tota siliäkin näkyy pikkasen. Mutta tämä ei ole mitenkään siis sillä lailla tulista, että tämä on kyllä niin kuin ihan joka kuluttajille, että tässä ei ole sitä juttua, vaikka tässä nyt siliä vähän onkin. Tässä on niin kuin sen verran siliä, että tämä antaa niin kuin makua, että sen ei ole sillä lailla tarkoitus niin kuin kauheasti polttaa mitenkään. Siis mä tykkäsin tosta. Kyllä tässä niin kuin vähän sillai niin kuin sili maistuu, mutta kyllä tämä niin kuin kaikille kuluttajille on sillai suunnattu, että tämä oli tosi hyvä. Varmaan ostan toistakin ja täytyy tämän Koskikylän tuotteisiin tutustua muihinkin. Niin voittaisin vaikka kommenteissa ehdotella, mitä muuta täällä on ja niin poispäin. Tällä kertaa sitten tämmönen pikamaistelu ja
kiitos kun katselitte ja kiitos tilaajille ja tilaa kanavani, jos et ole tilannut. Ja kiitos uusille ja vanhoille jäsenille ja kommentoikaa, peukuttakaa, jakakaa kavereille ja ei sitten taas muuta kuin morjens.